Terve vaan! Sain Savotalta käsiini testattavaksi ja arvosteltavaksi heidän kovan luokan kantolaitteen Jääkäri XL putkirinkan. Käyttäjäkokemukset puskaradioissa ja internetin ihmemaailmassa on ladanneet tälle aikamoiset odotukset ja ylisanat tämän kantolaitteen suorituskyvystä on aivan arkea, mutta onks toi kaikki pelkkää keijupölyä vai täyttääkö kotimainen kantolaite sille ladatut odotukset? Otetaan selvää. Tää on Savotta Jääkäri XL putkirinkan testiarvostelu. Yhteistyössä minun kanssa Savotan lisäksi siis myös retkipaikka. Ja vielä vastuuvapauslausekkeena sanotaan, että sain rinkan arvostelua vastaan omakseni, eli periaatteessa kyseessä on korruptiovaruste. Jos sellainen siis katsojan mielipiteeseen vaikuttaa. Tiedoksi vaan. Jääkäri XL on siis Savotan tämänhetkinen lippulaivatuote, eli se kovista kovin kärkikampe, ja viimeistä huutoa oleva kantolaiteratkaisu vaativaan tarpeeseen. Jaha se myös avainlipputuote, minkä voi kyllä sanoa ihan oikealla ylpeydellä. Jääkäri polveutuu puolustusvoimien käyttöön kehitetystä laskuvarjojääkäririnkasta, josta sitten jatkokehitettiin 2000-luvun puolella modulaarinen laskuvarjojääkäririnkka ja siitä edelleen nykyinen Jääkäri XL. Kyseessä on päällisin puolin tarkasta ja jämäkästä työnjäljestä sekä viimeistellystä muotoilusta koostuva rinkka, jonka ratkaisussa tuoksuu sekä Savotan 10 vuosien kokemus perinteikkäistä kantolaitteista että sopiva ripaus nykyaikaista sotilasvarustetta. Rinkka koostuu 2 isosta pääosastosta, joiden yhteisvetoisuus on noin 80-100 litraa riippuen ylipakkaamisen määrästä. Yläosasto on tarkoitettu päivän aikana vähemmän tarvittaville varusteille, kuten majoituskamppeille, lisävaatteille ynnä muille pehmeille paketeille. Yläosaston pääsee yläläpän alta niin sanotun rullasulun kautta, jossa rullattavaa ylipakkausvaraa on niin paljon, että en varmana ikinä pakkaa tätä aivan täyteen asti. Sisällä näkyy ylä- ja alaosaston jakava nyörillä kiristettävä väliseinä, jonka saa tarvittaessa aukikin. Yläosastossa on takaosaa vasten myös juomarakkotasku, rakon kiinnitysremmi sekä letkun läpivienti. Rullasulku on helppo käyttää vaikka näpit jäässä. Ylipakkaamisen helpottamiseksi yläläppä on tehty kelluvaksi, eli läpän kiinnitysremmien pituutta saa muutettua eestä sekä takaa ja koko läpän saa tarvittaessa vaikka kokonaan irti. Arvotavaroille on sitten oma taskunsa yläläpässä ja siihen pääsee käsiksi läpän alta vetoketjun takaa. Alaosasto taas on tarkoitettu enemmän päivän aikana käyttöön näkeville kamppeille, kuten muonille, keittimille, pientavaroille ja niin edespäin. Alaosasto aukeaa pistosoliin kiinnittyvien remmien takaa vetoketjusulkuisella läpällä, jossa on myös 4 velcrosulkuista verkkotaskua pikkukilkkeille. Alaosaston takana on matkaloukuista tutut joustavat pistosoljilla toimivat remmit, joilla saa vaatteita tai mitä nyt ikinä tarviikaan takaseinää kiinni halutessaan. Ulkopuolella rinkassa on tietysti kevyttä dur-alumiinia oleva putkirunko, johon itse reppupussi kiinnittyy. Rungossa on kiinni liivi- ja lantiokannot, joista myöhemmin lisää, sekä kantoremmi, joka onkin puuttunut monista vanhan polven savottarinkoista. Reppupussissa on vähän joka puolella runsaasti moderneista sotilasvarusteista tuttua molle-verkostoa, joka ei ole mikä tahansa remmihelvetti, vaan modulaaristen irtotaskujen kiinnittämiseen tarkoitettu ratkaisu. Tälleen jokainen saa kustomoitua rinkan ulkopuoliset taskut haluamikseen, koska irtotaskuja saa ostettua erikseen vaikka minkälaisia ja kokoisia eri tarpeisiin. Molle-verkostoa voi käyttää myös irtoremmien kanssa miten tykkää, ja lisäksi pohjassa kulkevat etuläpän tukiremmit toimii eräänlaisena kiinnitysratkaisuna, kunhan niihin jättää tarpeeksi löysää. Sitten vielä etupuolella on 4 yleiskäyttöistä irtotavaran kuljetukseen tarkoitettua lenkkiä sekä velcro-tarrapaikka, johon saa kiinni kaikkia kivoja tarramerkkejä. Sivuilla alhaalla rinkassa on myös joustosuulla varustetut niin sanotut hanskataskut, joissa voi kantaa esim. Juomapulloa, hanskoja tai mitä vaan mikä nyt ei pääse helposti tippumaan, mutta nämä taskut auttaa myös jos rinkan sivuilla kuljettaa suksia, kamera, 3 jalkaa, vaellussauvoja tai vaikka nyt jumalata hakkua. Pidemmän kamppeen kiinnityksessä auttaa myös syvyyssuuntaiset kiristysremmit, joilla rinkkaa voi myös tarvittaessa litistää, jos haluaa pakata pienemmän tavaramäärän napakammin rinkan sisään. Liivikanto ja lantiokanto on rakenteeltaan jämäkät ja suhteellisen hyvin pehmustetut ja alaselän tukityyny on erikseen irrotettavissa. Lisäksi lantiovyöstä löytyy vielä kiinnitysmahdollisuus irtotaskuille ja molemmista kannoista löytyy normaalin pituussäädön lisäksi myös kiristykset, joilla rinkkaa saa tiukemmin kiinni lantion tai yläselkään. Liivikannossa on myös D-lenkit pienvarusteiden kiinnitystä varten. Päämateriaalin virkaa rinkkapussissa toimittava 1000 denierin kordura on raskasta, mutta erittäin kestävä.
Alumiininen runko painaa itsessään alle kilon, eli reppupussi muodostaa loput rinkan 3,7 kilon kokonaispainosta. Cordura on vettä hylkivää ja sisäpinta kun on vielä käsitelty näissä Savotan rinkoissa polyuretaanilla, niin kangas pitää oikeasti vettä. Saumat on sen verran hyvin tehty, että ne tästä rinkasta hajoaa viimeisenä, ainakin mikäli valmistajaa on uskominen, mutta niistä ja vetskareista saattaa päästä vettä sisään, jos rinkkaa pesee painepesurilla tai jos se heittää järveen, eli mikä kanoottisäkkihätää siis ei ole. Silti ainakin itse tykkää sitä huolettomuudesta, että tämän rinkan päälle ei sateen iskiessä tarvitse vetää erillistä sadesuojaa. Muita materiaaleja rinkassa on siis isomman kaliberin spiraalivetoketjut, Delrin muovisoljet ja itse runko on duralumiinia polyuretaanipinnoitteella. Remmit on kaikki samaa jämäkkää polyesterpunosta ja vähintään yhtä kestävää tavaraa kuin itse 1000 denierin Cordura. Vetolujuuksia ja pakkasen kestävyyksiä näistä materiaaleista en itse saanut testattua, mutta raportoidusti ne on sitä luokkaa, että rankassakin käytössä voi olla huoleti materiaalin kestävyydestä, ja se on ainakin itselleni just se, mikä oikeuttaa rinkan suht kovan 3,7 kilon paino. Rinkka kuin rinkka on lopulta aika simppeli säätää, ja niin myös Jääkäri XL. Lantiovyön säätö tapahtuu vetämällä sisäänpäisen remmeistä, olkaviilekkeet vastaavasti omistaan. Sitten molemmissa kannoissa on vielä erikseen kiristys, jolla rinkkaa saa tiukemmin tai löysemmin vasten selkää tai lantiota. Näillä jäljemmillä kiristyksillä on tarkoitus säätää rinkan kantotuntumaa, eli siirtää painoa hartiota lantioille tai toisinpäin. Yleensä itse otan ylämäissä tarpeen mukaan rinkkaa tiukemmin vasten yläselkää, ettei rinkka hakkaa selkää, ja tasamaalla yläremmit saa monesti olla löysemmällä, jos ei lantio ole sitten liian kovilla. Rintaremmikin löytyy, jos sellaisen käytöstä tykkää, itse käytän vaihtelevasti. Säädöistä se ehkä merkittävin, eli selän pituus, tehdään Savotan kamppeen tapauksessa helppoa ja nopean tottuneelle nykyihmiselle suhteellisen vaivalloisesti, mutta pointtina tässä onkin se, että kun se tekee kerran oikein, niin sitä ei tarvitse olla tekemässä ikinä uudelleen, jos se rinkan kantaja sitten vaihu. Hommahan tapahtuu niin, että ensin irrotetaan reppuosa rungosta irrottamalla kaikki 10 remmikiinnitystä ympäri runkoa, ja tässäpä sitten näkyy irtonaisena tämä kantokokonaisuus, eli runko ja siihen kiinnittyvät lantio- ja liivikannot ja niiden korsettikiristykset. Nämä korsetin narut siis löysätään seuraavana, mutta vaan liivikannosta, eli lantiokannon korkeuteen ei siis pidä puuttua. Tässä vaiheessa kannattaa vähän vilkuilla, että miten narut on punottu ja solmittu, jotta takaisin punominen on helpompaa. Valokuvan ottaminen ennen purkamista ei ole yhtään huono idea. Ja sitten vielä löysetään ne pystysuunnan varmistusremmit. Tän jälkeen mitataan kantajan selän pituus, eli pituus suoliluun kärestä olkalihaksen yläpäähän. Ja tämä mitta on nyt se, mikä pitäisi saada sitten myös lantiovyön keskitasan ja olkaviilekkeiden haarautumiskohan välille. Kun liivikanto on siirretty oikealle kohtaa, niin korsetti kiristetään uudelleen. Narut on hyvä kiristää tiukalle, mutta ei irvistelemällä posket tutisten. Vielä viimeisenä kiristetään lantio- ja liivikannon välillä kulkevat korkoremmit tiukalle lisävarmistukseksi ja selän pituuden säätö on tehty. Joten eiköhän siirrytä siis kenttätesteihin. Savotan kamppeita pitkään käyttäneenä oli kiinnostavaa laittaa heidän rinkka ihan kunnollisiin, ehkä pikkasen yliampuviikin testeihin, mutta onhan niillä sentään viihearvoa ja toisaalta pitää kamppeet koeponnistaa normaalikäyttöä kovemmissa oloissa, että varustetta tietää voivansa käyttää huoletta. Yksi näistä testeistä oli kulutuskestävyystesti, eli rinkkaa tietysti vejettiin auton perässä pitkin kevättalven kuraista hiekkatietä. Jos rinkka kestää tällaisen testin, niin voi olla varma, että rinkka kestää myös vuosien normaalin huolettomankin käytön, paitsi tietysti jos kapsäkkiä vetää kesätalvet tunturissa narun kanssa perässä. Joka tapauksessa muta, vesi ja kurapaska nimittäin toimi kuin hiomatahna, eli testi johti rajuihin kulumiin ja rinkan ennenaikaiseen relikointiin. Vahinkoja oli muun muassa eniten hankausta vastaanottaneet rungon putkien yläpäät, siinä vieressä olevat reppupussin kiinnitysremmit,
yläläppä, joka kuului puhki sauman vierestä, sekä pieniä kulmia siellä täällä. Merkittävä pointti tässä onkin, että rinkka ei kuitenkaan vaurioitunut mitenkään käyttökelvottomaksi, vaan vahingot oli lähinnä esteettisiä. Ja vetotesteihin kuuluu tietysti myös se perinteinen hieman testosteronilta tuoksahtava leuanvetotesti, jonka jäljiltä siirrytäänkin pudotustestiin, jonka ensimmäinen otto itse asiassa oli se aivan eka testi sydäntalven hetkinä Etelä-Karjalan korkeimmassa maastokohdassa Haukkavuorella. Testi toteutettiin todella komeissa maisemissa ja oli hienoa käydä ottamassa ekoja kosketuksia tähän rinkkaan heittämällä se alas maakunnan korkeimmasta maastokohdasta. Tämä eka pudotustesti oli kuitenkin toteutukseltaan vähän nössö, kun rinkka ei ollut tarpeeksi painava ja heittopaikan luonteen vuoksi rinkka ei puonnut suoraan maahan, vaan valuu kallioseinämää pitkin alas suurin osan matkaa. Siitä huolimatta, että oltiin tiedusteltu se paikka, mistä rinkan pystyisi heittämään kaikkein suorimmin alas. Ei ole mitään ihme vahinkoja. Vähän on naarmua siellä täällä tossa kordurassa ja soljissa pientä skraidua, mutta ei mikään ei ole rikki. Puotustesti toteutettiin keväämällä uusiksi silleen, että rinkka tuli tatamiin ihan kunnon vauhilla niin sanotusti retkipainossa. Testipaikaksi valikoitui imatralainen hyppytorni, jossa korkeutta ei ole lähimainkaan Haukkavuoren vertaa, eikä rinkka siis saavuta ees terminaalinopeutta, mutta kyllä tämän perusteella varmaan voi päätellä, että miten hyvin rinkka kestää oikeasti kovia tällejä. Halkoja täyteen pakattu kapsakki paiskattiin siis hyppytornista alas 3 kertaa. Puotustestit toteutettiin tietysti vastuullisesti tarkkaillen, ettei kukaan jää alle, ja myös kuvaaja onnistuu olemaan jäämättä alle kohtuullisen hyvin. Tämän testin lopputuloksena rinkka otti turpaa ihan selkeästi, mutta säilyi edelleen täysin käyttökelpoisessa kunnossa. Sellainen pikku huomio tuli tehtyä tämän testin jälkeen, että alumiinirunko saattaa mennä vähän uuteen muotoon. Tuon ei varmaan pitäisi olla ihan ton muoto. Jos rinkka tupsahtaa maahan kovalla vauhilla painavana rungon kulmaeeltä. Suomeksi siis runko otti ja vääntyi ihan oikeesti. Reppupussi tosin ei tuntunut välittävää yhtään, vaan säilyi täysin ilman lisävahinkoja tämän testin jäljiltä, vaikka klapeissa sisällä olikin teräviä kulmia. Rinkkaa pystyi kuitenkin aivan ongelmitta kantamaan myös runkokierrona, ja seuraavaksi olikin siis testipatikan vuoro. Otin viikonloppupatikan rinkkaselässä alkukesästä Ruokolahden retkeilyreitillä sellaisella osuudella, jossa en ollut itsekään aikaisemmin käynyt. Savotan rinkkojen kanssa on kuitenkin tullut temmellettyä melkein 10 vuotta, niin nämä rinkat on tullut jo sen verran tutuiksi, että ne ehkä tarvii viikon erämaavailusta tämän kanssa osatakseni antaa arvion tästä kamppeesta, mutta periaatteessa halusin kuitenkin käydä kaikkien näiden testien jäljiltä kuritusta kokeneen rinkan kanssa patikallaan. Se viikon erämaavailuskin on varmasti tulossa tämän kantolaitteen kanssa jossain vaiheessa, koska sen verran pätevältä tämä kuitenkin vaikuttaa. Niin siis muuten pätevältä, mutta toi hikisen nahkavyö ja rinkan lantiovyön vetämä yhteislaulu ei oikein hiveile miukorvia, et varmaan pakko keksiä joku muu vyövaihtoehto. Täällä on 30 astetta lämmintä. Joo, myö lähettiin, tai siis mie lähin, mie emme rinkka, mie oon itekseni täällä rinkan kanssa, vaan lähin Yllykosken laavulle tsekkailemaan, minkälainen paikka se on. En oo ikinä käynyt sen nimittäin. Ei siis Simpele Rautjärvi suuntaan, koska sinne menee sinne menee noin 90 kilsaa pitkä reitti, että ei ehkä nyt lähetä sitä tälle viikonloppupatikkana vetämään. Oi. Oi. Semmonen mäki. No joo, joka tapauksessa rinkkaa kantaessa en huomannut, että runko olisi mitenkään vääntynyt ja rinkan kantaminen onnistui siis aivan niin kuin kuuluukin.
Pystyin siis omaksi ilokseni toteamaan, että yksikään rinkan kaltoinkohtelun aikaansaama vahinko ei vaikuttanut rinkakäytettävyyteen oikeastaan millään tavalla. Mitä nyt yläläpästä vähän paistaa päivä läpi, mutta onhan se sentään vedenpitävä rullasulku alla, niin mitä pienistä. On muuten aika pirun lämmintä vettä jo tässä vaiheessa. Kesäkuu. Monesko päivä tänään on 8 varmaan. Aika hyvin lämmennyt jo veet. Kyllä silti raikasta. Ei oo vaan mitään kunnon uimapaikkaa tossa, niin pitää tyytyä peseytymään tossa koskessa se mitä peseytyy sitten. Jes. Mut tämmönen on Myllykoski ja Myllykosken laavupaikka. Myöhä tultiin jääkärin kanssa toimeen siis oikein hyvin. Oli kyllä oikeasti aika huojentavaa todeta, miten kovaa turpasaunontaa tää kantolaite sietää silleen, että sen voi vielä kantaa reissusta pois. Ja siis kantaa nimenomaan silleen, kun se kuuluu kantaa, eikä osina sylissä. Vitin hyttyset. Rinkka toimii pirun hyvin. Ei mitään valittamista oikeastaan, vaikka on kokenut vaikka mitä näissä minunkin kaltoinkohtelutesteissä. Ja sen verran voi sanoa Savotan rinkkoja käyttäneensä jo. Kyllähän tän aika hyväksi ties, mutta täällä on oikeasti miljardi hyttystä. Me on käytännössä juossut hyvä, ettei tän matkan takaisinpäin tonne Ruokolahdelle, että ei tässä paljon jääty kuvailemaan mitään fiilistelyä enää tänään toisen päivän aamuna, että näihin kuviin ja tunnelmiin. Jumalauta, täällä on näitä hyttysiä, ei saatana. Ui perkele. Ei täällä voi edes pysähtyä. Nää syö elävältä. Ikinä en oo nähnyt hyttysiä näin paljon. Joo, runko väänty. Ei kestänyt 20 kiloa painoisen heittämistä 3 kertaa hyppytornista. En kyllä tiedä tarviiks rinka kestääkään, mutta... Ai miten niin varaosia. Niin, ja jos sen Savotan tuotteen nyt sattuu saamaan murjottua paskaksi, niin ei se peli sentään ihan menetetty oo, kun Savotulta saa hajonneiden osien tilalle myös varaosia. Jos siis telttaa palo reikä tai rinkka väänty rusetille, niin Savotan verkkokaupasta osoitteesta savottastore.fi löytyy pitkä liuta varaosia ja muita kilkkeitä, sekä tietysti ihan kokonaisetkin tuotteet. Vaihoin itse siis rinkkaan vaan uuden rungon, ettei tuu mitään virheasentoja, mitä voisi tulla, jos kantais pidempää matkaa sellaista rinkkaa, missä on vääntynyt runko, vaikkei se nyt vääntyneeltä tuntuiskaan. Lisäksi vaihoin vielä reppupussin vähän koinsyömän näköiset ylimmät kiinnitysremmit ja silvu plee, rinkkahan oli taas kuin uusi. Mitä nyt tietysti komeimman näköiset kulumat jäi edelleen kankaaseen ja yläläppää en turhaan vaihtanut, koska repeämä on kuitenkin suht pieni ja kosmeettinen virhe. Lopulta rankasti käytetyn näköinen rinkka on oikeastaan aika komea. Aika antaa lopullinen tuomio testien ja muun hiplaamisen jäljiltä. Aiemmin mainittujen huomioiden lisäksi käyn tässä vielä läpi kootusti risut ja ruusut sekä tarkemmin muutamia minun mielestä merkittäviä seikkoja rinkkaan liittyen.
Arvostelun julkaisun aikaa jo jonkun vuoden markkinoilla ollut Jääkeri XL on itsessäänkin hyvä rinkka, mutta myös odotettu päivitys, joka tuo Savotan isot kantolaitteet nykyaikaa hyödyntää kuitenkin hyväksi havaittuja vanhan koulukunnan ratkaisuja. Vanha kunnon kestävä, kevyt ja hyvin painoa jakava putkirunko puolustaa edelleen paikkaansa, mutta ratkaisut kuten modulaarisuus ja juomarakkotasku on tuotu tavan retkeilijälle aidosti hyödyllisinä ominaisuuksina mukaan. Itse on tykännyt kantaa jääkäriä siinä, missä on tykännyt kantaa muitakin tähän mennessä käyttämieni Savotan rinkkoja. Putkirunko sekä lantio- ja liivikannot säätöineen tekee painon jakamisesta lantion ja hartioiden välillä toimivaa, ja paino on oikeasti siellä, mihin sen säätää menemään, eikä rinkka vaan roiku hartioilla. Nyt pitää tosiaan muistuttaa, että melkein 4 kiloa painavaa 80-100 litrasta rinkkaa ei ole suunnattu kevytretkeilijöille, ja raskaiden kamojen kantaminen tuntikausia putkeen monta päivää peräkkäin ottaa välillä koville kokenuttakin. Mut juju piileekin siinä, että huonolla kantolaitteella se touhu olisikin aivan totaalisen perseestä lähes jatkuvasti. Jääkeri XL taas on tehty isojen painojen kuljettamiseen kohtuullisen mukavasti. Kantomukavuudesta sen verran, että oon päässyt näkemään vierestä, kun suhteellisen kokematon vaeltaja ylitti haltin ja käsivarren erämaan Jääkeri XL selässä, ja kokemuksen jälkeen hän kertoi, että rinkkaa oli hyvä kantaa. Käsivarren erämaa ja varsinkin haltin maasto on todella haastavaa. Matkaa oli noin 60 kilometriä, aikaa meni 3 päivää ja rinkka oli jotakin 20 kilo painoinen, että siinä yhdenlainen kokemus rinkan käyttömukavuudesta. Savotalla on yhtenä prioriteettina kantolaitteen mukavuus kovilla painoilla, mutta samalla on tarkoitus tehdä myös kestävä kantolaite. Savotan uuden polven lantio- ja liivikannat onkin mukavammin pehmustetut kuin mitä ne vanhat, esimerkiksi laskuvarjojääkäririnkasta edelleen löytyvät ohuet lärpäkkeet, mutta jääkärin kantojen pehmusteet on siis jämäkät, jopa vähän kovat, ja uskoisin, että pehmusteissa on haettu kompromissia kestävyyden ja mukavuuden välillä. Oman käyttöön pehmusteet on kuitenkin ihan sopivat, varsinkin kun tiedostan, että mikään rinkka ei ole tosi mukava kantaa pitkää matkaa painavana, varsinkaan tottumattomalla. Säädöt on tuttuu toimivaa tavaraa, eikä niistä ole paljon sanottavaa. Muovisoljet todennäköisesti kuitenkin kohtelee vuosien saatossa remmejä vähän kevyemmin toisin kuin vanhat metalliset soljit, jotka kuluttaa ahkeraa käytettäviä hihnoja ja saa ne luistamaan aikojen saatossa. Lantiokannosta tosin semmonen, että säätöremmeissä pituussäätöä riittää tukevammallekin kaverille, mutta lyhyen kanssa tekee vähän tiukkaa. Itekin kun on semmonen M-kokoinen mies, painoo 75 kiloa ja mittaa vajaa 180 senttiä, niin kesäkelin vaatteilla on välillä hankala saada lantiokantoon sopivan kireelle, kun säätövara tuntuu loppuvan just siihen, missä vyö on tarpeeksi tiukalla. Tää siis huomiona kantajille, joilla on kapea vyötärö. Ja tää on yksi niitä harvoja käpyjä, joka rinkasta löytyy, ja voi olla, että Savotalla tähän sitten paneudutaankin tulevaisuudessa. Sitten taas parannusehdotuksena Savotalle, että kuluvat osat kannattaisi kaikki pyrkiä tekemään käyttäjän vaihettaviksi. Esimerkiksi nyt näitä kulahtaneita olkavillekkeiden remmejä ei saa vaihettua ilman ompelutöitä. Savotalla lantiovyöstä on aina puuttunut monien muiden valmistajien rinkoista tutut pikkutaskut. Nyt Savotta on vastannut tähän kysyntään lisäämällä irtotaskujen kiinnitysmahdollisuuden vyöhön, mikä on ainakin itselleni ihan odotettu lisäys. Monista muista rinkoista tutut nyörisulut on tässä rinkassa korvattu rullasululla, joka on helppo käyttää vaikka näpit umpi jäässä, mutta muuten itselleni oikeastaan ihan sama, että suletaanko rinkka rullaamalla vai nyöriä kiristämällä, koska vesitiivistä se rullasulku ei rinkasta tee. Vaikka tottunut siihen, että vanhoissa rinkoissa päätaskut suletaan metallisilla lyhennyssolilla ja remmeillä, niin silti nopeat muoviset pistosoljet päätaskujen sulkemisessa on ihan mukava päivitys. Kelluva läppä on tervetullut päivitys myöskin Savotan vanhoihin rinkkamalleihin nähtynä, joissa läpän takaosa on ommeltu kiinni ja se sitten riittää peittämään täyteen pakatun rinkan, miten nyt sattuukaan ikinä riittämään. Kelluvan läpän alle saa kätevämmin mahtumaan ylipakkauksen tai vaikka takin, teltan tai makuualusta. Selän pituuden säädön korsettiviritelmä on siis perujan laskuvarjojääkäririnkasta, joka suunniteltiin alunperin kestämään putoaminen lentokoneesta isänmaahan terminaalinopeudella. Sitten joissain rinkoissa, kuten 906, on ollut vanttiruuvi liivikannon kiristyksenä, mutta itse tykkään kyllä enemmän tästä narusysteemistä, olkoonkin hidas säätää, koska se ei kuitenkaan kolhuista ja puotuksista mene miksikään. Vanttiruuvi taas saattaa nimittäin napsahtaa poikki sopivasta tällistä. Verrattuna taas monia anatomisten rinkkojen pikasäätöön tää on hidas ja vaivalloinen, mutta se on minun mielestä täysin siedettävissä, kun kyseessä on kuitenkin todella harvoin tehtävä säätö.
Siksi toisekseen minulle ei ole mitään käsitystä, että kuin kestäviksi ne monien rinkkojen pikasäädöt on tehty rakenteellisesti, kun taas Savotan systeemin näkee omilla silminkin, että se kyllä kestää ja tarvittaessa sen korjaa vaikka kengän nauhalla. Juomarakkotasku on tervetullut lisäys niille, jotka rakkoa käyttää, ja tuskin se muitakaan haittaa, kun saa taskuun laittua muutakin. Sitten taas modulaarisuus, eli laajat irtotaskujen kiinnitysmahdollisuudet, on mahtava juttu ainakin niille, jotka tykkää muokata rinkkaansa eri käyttötarkoituksiin sopivaksi. Itse tuun tarviimaan mollelenkkejä lähinnä sivusta ylhäältä 2 vesipullon vetoisen taskun kiinnittämiseen, lantiovyössä paria pientä eväs- ja tarviketaskua varten sekä taukotakin kiinnittämiseen irtoremmeillä. Omaan käyttöön molleverkkoa on siis aika paljon ylimääräistä, mutta eipä ne nyt niin paljon paina, ettäkö ne olisi haitaksi. Rinkka on kurituskestävän lisäksi myös säänkestävä, mikä on aika kova juttu ainakin omasta mielestäni. Savotalta saa lisäksi varaosia, jos oma rinkkansa onnistuu saamaan käyttökelvottomaan kuntoon, mutta omien testien perusteella rinkan hajottaminen vaatii jo todella kehnun tuurin tai tarkoituksenhakuisuutta. Rinkka on kuitenkin tehty kestämään koko käyttäjän eliniän ja se näkyy jo kuritustesteissäkin siinä mielessä, että rinkka toimii edelleenkin niin kuin kuuluukin ja sitä pystyy kantamaan täysin normaalisti, vaikka runkokin oli mutkalla. Loppukaneettina todetaan vielä, että Savotta Jääkäri XL jää varmasti omaa käyttööni. Pitkään tosta rinkasta haikailin ja viimein kun pääsin testaamaan, niin se todella myöskin vakuutti. Isompia reissuja tämän kanssa ootellessa pistän sen ansaitsemallensa paikalle vanhan kunnon laskuvarjojääkäririnkan viereen. Jääkäri XL vakuuttaa uutena laatuvehkeenä ja LJK on vallottanut paikkansa allekirjoittaneen sydämessä muutamasta hieman höperöstä ominaisuudesta huolimatta. Savotta vaan tekee pirun hyviä rinkkoja, joita on ilo käyttää. Toivottavasti arvostelu vastasi kysymyksiin tästä rinkasta, jos vastauksia olit etsimässä. Kiitoksia joka tapauksessa kattomisesta minun, Savotan ja retkipaikan puolesta ja ei muuta kuin hyviä reissuja.